Parkway Drivea soimaan, niin kyllä kaatuu. Murmelistormille. Hannaa. Mä lasken tämän. Punaisen taks. No tuu. Sitten vähän sivuun taakse, ei varmaan niin vaikeet. Joo, mielellään vähän siitä. Ei, tää on tosi vaikeus. Takas. Ja sit sitten oikealle puolelle maasta ihan reilusti. Kyllä tässä mitään kiirettä. Ihan reilusti oikealle. Murmen. Mistä vaikka taidon? Sitten kottaa. Niin tässä olisi niinku tarkoitus olla täällä keltaista. Ja vähän turpleita. Varaukaa sitä saapleitia nyt, come on heit. Punaisen. Tää on niin seuraava. Tää on pasi. Oisimme sen saanut. Otetaan vaan. No. Punaisen vasemmalle puolelle. Nostan mä Leena. Suomissa räddäri tulee. Tippuu venk. Mä tanttan hetkeks. Joo, tämä. Nyt on pakko mennä tuonne oikealle puolelle, kun tuo yksi biitin niin muu. Ei vittu tuossa. No hei, se on tulee läpi vaan. Niin. Tanttu. Pistä vaikka ton... ton... Tron. Mä mennä tästä mulle luokkiseen ensin.
Varokaa. Voi vii. Shamlin pistä... Siinä pistä demo banna. Sinne tarkoitti ja miinoihin tästä eteen. Oli vittu hyvä grill. Saat ottaa seuraamakistakin. Joo. Tuleeko hun ottaa jälkeen sen bossin? Monesko se on? 9. Ei. Mennäs vähän lähemmäs. Ja jälkimmäinen laaseri eikö ollutkin? Joo. Ja tonne vihreän laaseri. Oi vittu! Kaasko saa? Ei haittaa. Mä oon sit kaukana hiiluista. Au. Jätä demoa. Onks meillä miten pottuja jäljellä? Naaselle. Kunnut onko pottuja jäljellä? Ei oo mulla. Aloo. Käytän mali tähän. Oliko missi? Juu. Sitten sä perään tänne sivuun. Onks ne nousi toi? Säästetään jos on. Mä oon tarttu seuraavaks retkeli. Oliko tämä lyhyyttää seuraava? Tullaan yhden tosti. Tää on tosi. Yhden tosti jälkeen tullaan bossiin. Tulkaa. Okay. Bossi 90 mil. 90 milliä liel. No perke. Den bananas. Bossi vaan. Mitä vittuu mehuu? Keskittyy loppuun asti. Helee. Jus! Sanokaa! Pelit! Pelit! Korilla tavataan!